No niin, milloin aloitat? Selvä. Ensimmäinen. Toinen. Kolmas. Kolmas. Neljäs. Viides. Yksi tippu, se oli viides. Tällä voi pystyä ottaa pitkää pikkuun. Kuudes. Tällä ei pysty 4 pistikot. Seitsemäs menee jo. Ennen mennä. Joo. Meni helposti. Vielä 2. 9. 10. Vielä 1, niin se on uusi Suomen ennätys. Mutta siinähän se... Kolikoita! Antakaa 10. Anta käydä kolikoita! Tule löytyks! Siinä on. 12! Ei oo, kun 11. Tuossa on 1. Käsi ylös, nokan viereen. Siinä. Otatko lisää mitä kolikoita? No ei. No käy loppuun viilaan! Eikö? Älä! Aloittaa. Pati, mä pystyn. Mitä tuo? Ota Pyssy koko aika. Monta Vittu varmaan 14 tai 15. Antakaa lisää sitä kolikoita! Vittu oin. Se on loppu. Antakaa lisää sitä kolikoita! Viilaan ja aivastuttaa! Siinä. Mitäkään tuo? No tässä on kamera. Siinä piina. on pakko meidän Suomen ennätys. Vittu. Ei nyt tuoda kyllä no. Ei Ei, no Ei niin. pysty! Laskemassa siinä on. Tunge pöydälle ne kaikki ja laske. Yhteen sano. Vasiippa! Korilippu tänne kyllä! Otahan sieltä ulos. Nuo ei kuulu, nuo Tuotiin vielä tuolle! Tuolla vielä tuolle! Tuotakin vielä tuolle! Tuossakin on 11. Niin kuin mä löin lisää tuolla. Siinä on 11, niin kuin mä löin lisää. Onko täälläkin? Montako? Ei tippu. Ei oo lattialla. Siinä on montako siinä on? Mä en ota sulle koskaan. 3, 4, 5, 6, 7. 15. Toista. Nyt! World record! Ei kun Suome. Ei kun 20 Tuossa saattaa olla vielä 14. Mä itellä tuon